Oikein erinomainen hei sinne ruudun toiselle puolelle. Avoauto on siinä nyt laitettu pikkusen nosturille. Tänään on kevään ensimmäinen oikeasti avoautopäivä, eli semmoinen 19-20 astetta pitäisi nyt tässä iltapäivällä olla sitten tuolla pihalla. Ja tekisi mieli lähteä ehkä vähän ajelemaankin nyt sitten ottaa tää liikenteeseen, mutta eilen illalla sitten koitin tuossa vähän niin kuin valmistella, meidän sitten vaihdan siihen öljyt ja sitten kun tuossa käyttelin, niin huomasin, että siellä taas joku tai jotkut venttiilin painimet raksuttaa aika lailla. Mä löin sinne taas sitten se öljynhuuhteluaineen sisälle ja jätin sen tuohon raksuttelemaan, niin kyllä se sieltä hiljeni sitten kohtalaiseksi tuossa, että katos se läpsyttävä sivuääni sieltä sitten pikkuhiljaa. Mutta vähän mua rupesin ärsyttämään siinä, kun kyllä tämä muista niin aika rikkaalla käy. Se pakokaasu haisee mun mielestä. Se viimeksi katsastuksessa vähän oli, niin kuin, että meneekö se läpi päästöistä ja katsuri vähän peljetteli, en muista millä kaikella siinä, että kun vähän savuttaa ja näin, mutta mun mielestä se on vaan sitä, että se käy rikkaalla, se haisee vähän pensalta se pakokaasu ja sitten se pikkasen aivastelee myöskin aina silleen satunnaisesti se kone edelleen. En ole sitä syytä saanut kiinni vielä. Edelleen se sinne jossakin 2500 kierroksen paikkeilla niin täristää ja se vähän muuttuu semmoiksi, jotenkin se käyntien semmoiksi ikäväksi, niin sekin ongelma edelleen on pysynyt, vaikka se on ehkä vähän niin johonkin kohtaa parantunutkin silloin viime vuonna, mutta ei kokonaan. Ja mulla on tuossa nyt joku Nokan asentoanturi, minkä muistin, että mä oon joskus ostanut. Se on tarvike, se voi olla, että se ei toimi, mutta voisin ainakin kokeilla, että auttaisiko se siihen tärinään yhtään, että jos siellä ei aivan nyt pysy sitten tavallaan noin säädöt vanoksella kohdalla sen takia, jos ei osaa lukea sitä. Ja jos ei toimi se anturi, se Nokan anturi siellä, niin kokeilen sen vaihtaa ja vaihdan ne öljyt tähän ja katsotaan mitä se sitten sanoo, pääsisikö tässä vielä ajelemaan. Tässä nyt kello alkaa olla jo aamupäivä aika pitkällä, mulla on lomapäivä tänään, otin tähän semmoisen ja vaimolla kanssa ja vähän tässä ruvettiin puuhastelemaan nyt sitten ja mietittiin, että käytäisikö lounaalla avoautolla nyt sitten, kun on hyvä keli, mutta voi olla, että ei lounaalle ehdi, mutta jos nyt sitten kaffille kerkiäisi ja taas mulla on postissa siellä pari pakettia tullut, toki myöskin auton osia nyt sitten, niin vois ne hakea samalla, niin. Näin, mutta öljyt nyt ensin vaikka tuonne. No aina näin ajokauden alussa sitä miettii, että tulispa hyvä kausi eikä mitään ikäviä yllätyksiä matkan varrella, että olisi auto siellä kauden lopussa niin hyvä mitä siinä alussakin, mutta aina se ei mene niin ja tässä on yhteistyökumppanilta Car Verticalilta yksi esimerkki, kun homma ei ole ihan mennyt sillä lailla. Eli tässä on tämmönen 330 Bemari Avo E46 taitaa olla tuo. Täällä näkyy, että 19 vuonna auton etuosaan jotakin on kolahtanut. Kuvatodisteita löytyy tälläkin kertaa aika kiitettävästi, eli tuossa ensin auton perä näyttää hyvältä, tostakin näyttää vielä hyvältä, tuo näyttää jo epäilyttävältä, tuo ei näytä enää ollenkaan hyvältä ja no joo, tuosta hyvin näkee, että siellä on keulo saanut ihan kunnon tälliin ja tuossa on kyllä aika tekeminen, että tuosta auton vielä saa. Mutta niin vain siitä auton on saanut, koska kyllä tämä viime vuosina on Suomessa edelleen katsastettu ja vakuutettu tämä auto, eli on siitä kesäpirssi vielä syntynyt jollekin. Silloin kun ostat kesäautoa tai jotain muuta autoa, niin Car Verticalia kannattaa toki käyttää, niin selviää nuo aiemmat tapahtumat siitä autosta. Ja sitten tuolla Valensi-koodilla napsahtaa tietysti se 20% siitä hinnasta pois, eli siitä kannattaa käyttää silloin, kun niitä raportteja sieltä tilaat. Ja kiitoksia Car Vertical, me jatkamme puuhastelua. Näyttäisi olevan Mobilin 3 tonnista, tällä kertaa 5V40 menossa. Vissiin oli joku tarjous joskus, kun on jo talvella ostanut nämä 2 pönttöä sitten tätä. Ja eilen tuossa, kun mietin, että rupean öljyä vaihtamaan, että missä se on se toinen, että kun yksi vaan tuossa on. Mun mielestä näitä piti olla 2 ja hetken aikaa kun ihmettelin, mä huomasin, että joo, mä olin laittanut toisen pitämään tuota tallinovea auki, niin sieltä se löytyi se toinenkin sitten. Oli taas. Joo. Onko mulla suodatinta? Se on hyvä kysymys. Ja katsotaan. Saatte tulla tänne mun hyllyyn tutkimaan mun kanssa, että mitä täältä nyt löytyy, koska mä ajattelin, että se olisi voinut olla jossakin tässä, mutta kun ei näy. Ja olevinaan tuossakaan ei näy. Mihinkä mä olisin sen laittanut, kun ei taida olla sielläkään. Sieltä kyllä tippuu kaiken näköistä. Eikä tuoskaan olevana näy. No, eipä sitten löytynyt sitten sitä suodatinta, mutta toisaalta tällä on varmaan viime kesänä ajettu joku ehkä 1000 kilsaa, niin ei se nyt ehkä ole aivan niin oleellista. Siellä ei kauheasti epäpuhtauksia siellä suodattimen sisällä. Varmasti on just mahtuu toi aukeama. Niin. Ja kun se Bemarin suodatin on täällä ylhäällä tässä kotelossa, niin sehän valuu tosi tyhjäksi kyllä, että nyt kun tää autokin on täällä ollut jo yön yli täällä tallissa, niin
ei ole sitäkään huolta, että sinne jäisi nyt sitä vanhaa öljyä kyllä, kun siellä on sitä huuhteluainetta pikkasin seassa, joka sekään nyt ei ole mitään kauhean rajua tavaraa, kun sitä voi ajon aikanakin käyttää, niin en ole sillä lailla huolissani ollenkaan, niin mennään nyt tällä kertaa sitten ilman suodattimen vaihtoon. Varmaan se tulee vastaan täällä sitten jossain, kun tässä pyörin hetken aikaa, niin voi olla, että huomenna jo löytyy suodatin, että jaa, tuossa se olisi ollut, mutta no, ehkä sitä ei ole. Ja 17 milliä on toi pultin koko. Siis tää öljyproppu. Mä vaihdan kyllä hanskat vielä. Näistä tulee kuitenkin läpi. No niin, koitetaan säilyttää joku sivistys näissäkin hommissa. Ei sotketa aivan kaikkia. Nämä on melkein niinku uudet nämä öljyt vielä. En mä nyt mielestäni ole näitä kuitenkaan vaihtanut tässä talven aikana. Mutta aivan niinku jostakin öljymainoksesta valuu tuollaista kullanväristä tavaraa tuolta. Olisi tietysti hyvä, kun olisi eilen vaihtanut, niin olisi vähän notkeammat öljyt, kun olisi lämmin kone, mutta kyllä se sieltä vähitellen tuu. Joku saattaisi olla kyllä sitä mieltä, että on aika turhaa tuollaisia öljyjä vaihtaa. Ehkä mäkin vähän olen sitä mieltä, mutta kun ne nyt sillä vuoden ollut, niin kyllähän se tietysti hyvä on. Eikö se aikakin sille öljylle tehtävänsä tee, mutta ei kyllä niinku kilometriä jo tuon niinku ulkoisen habituksen puolesta ei niinku tarvitsisi tuota öljyä vaihtaa. Ehkä se tuolla kipossa sitten vähän näyttää jo likaselta, mutta ainakin tuossa kun se valuu ja siihen valo osuu, niin on kyllä niin mukavan kullan keltaista vielä. No niin, täällä alkaa olla valmista. No niin, helpotetaan hommaa ottamalla tämä tästä vähän alas. Rautetaan vähän kantta ja aloitetaan sotkeminen. Vähän yrittää tuonne pakosarjan päälle kyllä öljyäkin valutella, että mä en oikein tiedä, että onko se taas vaan vähän mun ohikaatamaa vai oikeastiko se tuolta venakopasta sitten vuotaa. Kun se vähän se on kostea tuolta, mutta kun mä peilin kanssa eilen sinne kattelin ja valon kanssa, niin se on niin varsin näyttänyt, että sieltä niin tiputtaisi, mutta jostakin sitä sinne päätyy, että onko sitä sitten vaan tosiaan valunut tässä touhates sinne ja näin, mutta tiedät kai, se vähän vuotaa jostakin. Jostakin se venttiilikoppa kuitenkin sitten. Katsotaan, tehdäänkö lisää sotkua tästä nyt sitten. Ei ainakaan aivan heti tullut. Poikkeuksellista. Se voi vielä tulla. Jotakin 6,5 litraa tänne muistaakseni tätä tavaraa menee, niin ekan purkin saa kaataa ihan huoletta. Vaimo tuossa jo kovasti kyseli, että koska me sinne lounaalle tällä oikein mennään. Jouduin sanomaan, että ei ihan vielä, mutta toivottavasti tästä päästään kohta liikkeelle. Kello on jo puolen päivän tässä kohtaa, että oli pakko vähän tuossa käydä haukkaamassa leipää pikaisesti. Ja josko tämä tästä nyt sitten vielä tulisi, että päästäisiin vaikka ennen yhtä lähtemään lounalle. Olisi tää pitänyt pestäkin, mutta se ei kyllä nyt ehdi tähän. Vielä vähän tullut. Hienosti käännellään joka suuntaan, niin kyllä se ilman sotkuakin mahdollista on sinne saada. Ei pisaraakaan ohi. Huhhuh. Kovaa touhua. Ja. Mihin tässä on se tuolla se tippuu? Otetaan se jo tuohon valmiiksi. Lisää öljyä sisään. Otetaan checkpointti tähän kohtaan. Vähän kattelin tuonne pyöränkaariin kesken, kun tää oli ylhäällä, kun tässä on sitä tärinää ollut edessä aika lailla. Musta vähän tuntuu, että siellä on vain ne pohjaanlyöntikumit semmoset, että tää vähän niin kuin tahtoo ratsastaa aika likellä sitä pohjaanlyöntikumia. Siitä tulee sitten se, että se ei oikein toimi se jousitus kunnolla, niin siellä olisi kyllä varmaan varaa niitä vähän pienentää. Täytyisi katsoa, miten sinne pääsisi käsiksi ja millä haluaisi noita tolppia ottaa pois, kun sitten se aiheuttaa omat ongelmansa sinne. Täytyy käydä sitten kulmat tekemässä. Alamerkis olisi. Olisiko se sellainen
litra sitten vielä lisää vai miten se on? Vajaa 5 on laitettu. Jos nyt kurkkaisu. Close but no cigar. Toki voi olla, että siellä vähän valuukin vielä. Ei ole ihan kaikki vielä pohjalla. Joo. Mä luulen, että siinä on meidän stoppi. Ja taas toi jäähdytysnestetilanne samalla. Siinä on ehkä vähän varaa lisätä. Joo, se alkaa olla ylämerkis. Pistetään tämä lokero kiinni. Sodär, ja sitten vähän laitetaan jäähynestettä tuohon. Tehdään tämmönen rento lisäys, että tämä nyt piti olla raakaa 1:1 tavaraa pitäisi laittaa. Niin tästä vähän ensin. Noin ja sitten vähän H2O:ta. Onko se divetyoksidi vai mikä se mahtaa olla? Vähän meni jo ylittekin, mutta no joo, se on hyvä. Joo, sitten kokeillaan sitä anturia. Täällä olisi ihan tosiaan tällainen Delfin anturi. On mahdollista, että on enemmän haittaa kuin hyötyä, mutta haluan nyt kokeilla kuitenkin. Mä oon tämän joskus ostanut niin sillä ajatuksella, että saa edes testata, että muuttuuko mikään, jos tuo vaihtaisi. Ja sehän nyt kai on sitten, onko se nyt sitten tuolla? Onpas kivassa paikassa. Onpa muuten tosi kivassa paikassa tuolla. Justiin on tuo vanoksen solenoidi siinä edes, mutta senhän voi ottaa siitä pois tietysti. Koitin olla niin sitkiä, että en irrota tätä tästä aikaa säästääkseni. Ja kyllä tämä nyt just sai tuosta pyöräytettyä tämän vanoksen solenoidin auki ja sen johto on tuolta jo mulla irti, niin mä saan sen tästä vain sitten jollakin tapaa pyöritellä pois. Tuo se vähän huonosti meinaa tuo johto tuossa niinku pyöriä mukana. Niin vähän niinku auttaa sitä. Näin. Hän tuli sieltä. Ja nyt sitten tuollahan tuo on. Tuossa tuo anturi käsittääkseni. Ja mihinkähän juuri siitä menee tuo johto. Toivottavasti mä en joudu ottaa näitä boksia tuosta ilmaboksia pois. Kyllä tää vähän ahtaalta tietysti tuntuu täällä. Mun on pakko ottaa tuo tuosta kyllä pois. Ei se auta. Ei se auta, niin muuten päästä tuonne käsiksi. Se on tossa vähän sillä hankalasti. Ei oikein mahdu semmonen kuusiokolon hylsy eikä parempi avainkaan, mutta tällainen pieni mahtuu, että jospa tällä nyt sitten sais sen siitä. Eihän se varmaan kauhean tiukassa oo, luulisi ehkä. Voi myös olla, että on. Ei tarttisi olla. Kokeillaan tuosta vähän avittain. Tässä on nyt kyllä aina isot riskit, että joku antaa periksi väärällä tavalla. Lähti. Ei lähtenyt huonolla tavalla, vaan mukavalla temaritavalla. Sain seurattua sitä johtoa. Kyllä se pakko se ilmavoksi oli ottaa tuosta pois, että pääsi täältä tuonne ja sain sen irrotettua sen liittimen tuolta. No niin, siellä on kaikki takaisin paikallansa. Nämä itse luodut aikataulupaineet tässä taas aiheutti sen, että ihan kaikkia en täältä yrittänyt kuvata, kun oli aikaa tuollaista hankalaa ja ahdasta. Mutta kokeillaan nyt sitten, kun pannaan käyntiin, että onko yhtään mikään muuttunut vai todetaanko vaan, että no ei ollut siinä. Ei se nyt ainakaan huonommaksi mennyt, että vähän parempi, mutta kyllä siellä edelleen se semmoinen rallatus kuuluu. Ja nyt se taas selvemmin kuulosti jotenkin siltä niin kuin vanoksen raksutukselta, että en tiedä, pitääkö se kuitenkin sekin vaan jossakin kohtaa sitten uusia. Mutta joo. No hei, nyt mä oon taas täällä. Käytiin vaimon kanssa siellä lounaalla ja susit on syöty ja auto toimi aivan hienosti ja pari laatikkoa osia käytiin taas samalla hakemassa siinä. Ja
Vähän jotenkin huono olo nyt se ei ehkä johdu sitten susista, mutta muuten vaan joku nyt on, mutta mä kuitenkin vääntäydyin tuolta sohvalta nyt vielä tekemään tähän yhden jutun, että tää olisi nyt vielä parempi nyt sitten kesää varten. Eli mulla on ohjaustehostimen nesteen vaihto ollut tähän mielessä, niin ajattelin, että tehdäänpä se nyt vielä tässä samalla. Ja mulla on täällä nyt sitten ATF. Tommosta meinaan sinne laittaa. Mulla on tuolla toinenkin purkki, niin voi ehkä vähän koittaa huuhdellakin sillä. Mutta niin, se on vähän tihkuttanutkin tuolta mun mielestä nuo panjoliittimet tuolla alhaalla, niin tulee samalla vaihdettua sitten noin tiivisterenkaat sinne sitten kans. Niin tehdäänpä se. No niin, kurkataan sitten tänne auton alle. Eli ohjaustehostimen pumppu on tämä hässäkkä tässä, niin tossa on toi pultti, minkä avaamalla pitäisi ruveta tuolta letkusta tulemaan mun käsittääkseni tavaraa. Mä en nyt aio yrittää sieltä säiliöstä imeä sitä ensin pois. Se voisi vähän nopeuttaa tätä hommaa, mutta ei oikein semmoista hyvää vemperettä, millä mä sitä sieltä kiskoisin. Niin mä ajattelin, että mä koitan vaan avata tuon ja sitten tavaraa toivottavasti tulee tuonne ja sitten vähän käännellään rattia, että tulee lisää. Kyllähän sitä sieltä alkoi tulemaan ja ei tullut kauhean puhtaalta näytä, että aivan hyvä idea sitä vaihtaa. Bluetooth mode. Joo, mutta täytyy avata se säiliön korkki, että se saa ilmaa. Se on vähän tuolla hankalassa paikkaa. En tiedä, auttaako tuo pyörittely kauheasti, kun se on sieltä pumpusta irrotettu ja en tiedä, työtäänkö se nyt sinne asti kuinka paljon tavaraa, vaikka sitä tuolta pyörittääkin. Joo, nyt sen kuulee, että se alkaa oikeasti niinku hörppimään sieltä. Ja tällä kääntelylläkin on joku virka. Okei, nyt mä sukellan laittamaan sen pultin takaisin kiinni tuolta. Käytetään vielä vanhoja tiivisteitä tässä kohtaa. Mä jonkun suppilon koitin tukkia tuonne, että mä saisin kaadettua sitten tuonne säiliöön lisää tavaraa, niin täytetään se nyt kutakuinkin normaaliin mittaan ja jatketaan sitten siitä. Sitten annetaan sille uutta ruokaa. Tällaista punaistahan sen pitäisi olla. Noin, nyt sit on siellä jopa vähän liikaakin, mutta nyt sitten pyöritellään vähän ja pistetään tuo autokin käyntiin, että lähtee se pumppu pyörimään, niin saadaan uutta tavaraa sinne kiertämään. Mä ensin vaan tällä ihan kuivana pyöräytän vähän. Se ei tarvitse kauheasti siitä muuttua. Se siellä korisee se pumppu jotakin ilmakuplia hörppii. No joo, mä sanoisin, että tuo saa riittää. Kurkkaan vielä, että onko pinta kuinka laskenut. No vähän, ei ehkä niin paljon mitä olisin odottanut. Mutta nyt mä taas avaan tuo ja otan sieltä pois se mitä sieltä tulee. Kyllä se aika mustalta vielä näyttää tuo tavara mitä sieltä tulee. No äsken tuon kolmannen tyhjäyksen jälkeen alkoi olla aivan selvästi jo semmoista niinku punasta se neste mitä sieltä tuli, mutta aavistuksen tummaa vielä, niin ajattelin, että tehdään nyt tämä 4. tyhjäys vielä, niin mä näytän teille miltä se nyt näyttää ja se saa sitten olla viimeinen. Okei, sit mentiin. Aika mukavan punaiselta alkaa näyttää. Kyllä tähän voi olla tyytyväinen. En aio enää 5 tosiaan tehdä. Sitten vaan tehdään lopputäyttö ja lopputyöt. Tuosta pukataan sinne uutta rinkulaa sitten tonne panjoliitoksen väliin molemmin puolin, niin jospa se sitten vaikka pitäisi. Viimeisiä pyörittelyjä tässä vielä teen rauhallisesti puolelta toiselle. Saada sieltä kaikki ilmat pois. Tuntuu, että tää käy kyllä nyt paremmin sen jälkeen, kun mä vaihdoin sen nokan anturin.
Olen ihan tyytyväinen tähän. Jopa. Tässä korkissa on tämä mitta-asteikko, niin täytyy sillä tsekkailla, että onko oikea määrä. No niin, se olisi valmis homma. Ei ole mikään kauhean paha, että jos mietit, että viittiinkö ruveta tekemään, niin kyllä tämä voi tehdä, jos saa vaan auton keulaa sopivasti ylös, että pääsee sieltä ruuvailemaan puolikätevästi, niin ei tämä nyt aivan hullu homma ollut. Onnistuu kyllä keneltä vaan. Ja se karkeasti 3 desiä meni per huuhtelu tätä, että siitä voi vähän arvioida sitä tarvetta. En tiedä mikä se tarkka niin kuin on se kapasiteetti, mitä se vetäisi, mutta sen verran siinä aina joka kerta suurin piirtein mulla meni. Niin noilla 2 purkilla pärjäs hyvin, jäi aika hyvin vielä sinne toiseen. Sen huomasin, että kannattaa sieltä ottaa se pultti vaan suosista pois sieltä alhaalta, että paremmin se tavara tulee sitten sieltä, että kun kääntelin, niin jos se pultti oli löysällä, mutta ei irti, niin ei sieltä tullut sitten niin hyvin tavara pihalle, niin mä otin joka kerta sen sitten, kun olin ensin enimmät ottanut pois siinä, kun se oli löysällä, niin nappasin sen pultin sitten lopuksi pois siitä, kun rattia kääntelin, niin toimi paremmin sillä lailla. Tällaista tällä kertaa. Avoilu jatkuu. Katsotaan, mitä korjauksia tässä kesän aikana tulee. Varmaan jotain tulee taas, niin niihin palaillaan sitten, mutta taidan käydä pienen lenkin täällä vielä ajamassa ja käydä tankkaamassa, niin ei muuta kuin moro.